Vaikka sanoo mulle tommoset pills. Miten? Aha. Ei kesti. Oh. Täällä on tankki. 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 Oh fuck, se on tosiaan mun vieressä. Mä en näe yhtään mitään, kun tää sataa niin paljon. Oh fuck. Missä se on? Ja se tulee sieltä. No ei se tuo, se lähti kiertämään jonnekin. Meidän kaikki vaan kuolee, mä en näe mitään. Oi, se on tossa. Älä kuulu. Sä tulee sitten ihan sikan zombeja. Siinä on jossain joku tyyppi, tuolle. Se on koko tää seinän toinen. Tää koko seinän toinen puoli on täynnä. Tää koko seinän toinen puoli on täynnä. Joo, mä kuolen nyt täällä. Miten et vaan tuo se oikeesti? No! Tää ei jää. Ampukka vittu. Tuo se, turvaa mun. Ei vittu, mä en ehdi. What the fuck? Miten siellä on noin paljon? Siis... tankki, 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 tankki. Joo, kun mä edes nästäsit sieltä lentää sellanen kivi. Ei vittu, jäämme nyt saatanaa. Toppa kautta. Voi mua elos. Oho. Ai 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 ai. Mitäkin vai liikun sää? Mä luulin, että mä osuin suuhun, kun mä vaan... Mä ammuin ikkunasta ulos, et sä vaan ai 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 ai. Oh fuck, mitä helvettiä! Mä katon tänne, aha siellä on ihan pimeet, laitoin flashlightin päälle, sä tulee chargeri heti. Toinen charger, what the fuck. No miksen piti käydä mun kimppuun? Zombiklauni. Missä? Mä tapoin sen. Pääni irti. Ei, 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 saatta. Sä hyppäsit sen yli, vasta vaan. Miten se sai se mut tos noin? Sulla oli varmaan 3 metriä korkea. Mitä fuck on se? No mitä? Se on very mad. Oh fuck. Ei vittu. Oh my god. Huhhuh, näit sen maks. Mä nappina täältä tota jacket. Mistä tuli? Apukäytös! Meni kaikkeelta. Miksi tässä on yhtään zombi? Se on tankki. Jossain on tankki. Ja niin, siellä kuuluu. Vittu, älkää. Älä mei vaan sinne juokseen, sattu. Mene sen ohi. Mitä mä... Kiitos. Kiitos. Missä te olette huonoa pelaa videopelejä? Come on, come on, come on, se heitti mut eteenpäin. Älä minua ammu, mulla on yks HP. Mä ei. Tulee se. Mä jäin jumille. Pako kauhu. Aks auta. Se tulee sieltä, no se alas. Oi vittu. Juokse. Ei vittu. Nyt täältä tulee ihan hitaasti zombeikä. Mä en ehtinyt hiilaamaan. Mä en pysty tän takana, et kukaan ei ammu. Oikeesti, sä ammuit sitä...